kaikille tervetuloa uuden luukun pariin. Tänään joulukalenterissa ajateltiin Julian kanssa tehdä joulukortteja. Me ollaan vähän myöhään liikkeellä, mitä joulukortit olisi pitänyt varmaan lähettää jo, mutta ainakin lähimmille kerkee vielä tekemään kortit ja antamaan, joten ajateltiin tehdä niitä itse. Katsoin vähän etukäteen vinkkejä netistä, että minkälaisia voi tehdä. Ja meillä on tässä nyt ainakin kasvovärejä. Käytetään näitä apuna. Dippataan sormia sinne. Ja sitten meillä on ihan valkoista karronkia. Vähän googlettelin tässä ja kaivoin tällaisia joulukorttivinkkejä esiin. Täällä on aika paljon tämmöisiä vinkkejä, mitä voi helposti tehdä pienen lapsen kanssa. Ihan vaan vaikka peukaloa käyttämällä. Eli dippataan peukaloa tonne väreihin ja sit siitä saa kaiken näköisiä otuksia. On tosiaan kasvovärejä, mitkä on itse asiassa jäänyt meidän itsenäisyyspäivä-videosta. Meillä oli ne hienot Suomen lippumaalaukset. Nämä voisi olla ehkä tämmöisiä avattavia, koska sitten nämä saa pöydälle pystyyn. Että voi tehdä tällaisia pystymallisia tai sitten tällaisia vaakatasoisia. Tehdään ensimmäisenä tuollaisia poroja. Meillä on tosiaan vaan tuossa oikeastaan valkoista kartonkia enimmäkseen. Mutta kävin hakemassa vielä mustaa ja punaista, mitä sattui löytymään tuolta. Koska tajusin just, että jos tekevät lumiukon, mikä on valkoinen, niin se ei nyt paljon näy valkoista pahvilla. Niin jos näistä saisi vähän jotain. Julialle riitti. Julia, meneekö sä vielä askeltelemaan? Tekin pari tämmöstä pienempää, koska tähän saa sitten mustaa pahvia näin. Niin tohon saa sitten lumiukon tehtyä. No niin Julia, sit tarvitaan peukalo. Laitetaan maalaa sun sormi. Sitten laitetaan peukku. Noin. Sitten vielä, noin, oho, tässä vähän vielä lisää väriä, näistä tulee niin vaan. Näin, kaksi lumiukkoa vierekkäin, nämä tämmösiä pieniä lumiukkoja. Sitten kokeillaan maalata koko käsi. Tuossa oli hauska tommonen joulupukki-idea. Kutit päättää. On kiva tuntuu sitä. Olisi jo hassu. Maalataan yksi käsi vaan. Sitten peukku vielä. Sitten pidä paikoillaan, odota. Nyt läntetään tähän. Jee. Semmonen kädenjälki. No mut se kyllä sit pukki vielä saadaan. Sitten tehdäänkö tähän? Poro. Voisi tehdä poron. No niin, siitä äiti tarvii sun peukalon. Maalataanko tämmöisellä värillä? Sitten läntetään. Tohon ja tohon. Sitten lähdetään. Sitten ruskeat sormenjäljet. Näistä tulee porot. Laitetaan kuivumaan. Tähän kaikkea sitä keks. No, ehkä me tehdään vielä tommonen, missä on poron päitä. Voi Julia kivaa. Joo. Lisää väriä. Sitten uudestaan. Uudestaan tehdään vielä yksi pää. Onko nyt on maalasi mun paitaa? Paitakin maalattu. No niin, sitten vielä kerran. Noin. Siitä tulee poron päät. Joka paikkaan tässä ruskeessa nyt kerran. Ja. Meillä on nyt 4 korttia tuossa kuivumassa. Ja Julialla iski nälkä, joten nyt on juustotauko. Joten äiti varmaan jatkaa yksinään tätä askelta. Käytän siis omia peukaloita nyt tähän hätään. Seuraavaksi voisi tehdä tuollaiset jouluvalot. Siihenkin tarvii vain värejä ja peukalon. Sinne vaan lämpsis. Loppu. Se söit aika nopeasti. Loppu. Liikaa. Kiitos. Kiitos. No niin. Juustot on syöty, joten homma jatkuu. Nyt ajateltiin tehdä joulukuusi. Eli sotkettiin vähän keltaista ja sinistä, jotta saatiin vihreää. Tästä tuli itse aika kiva vihreä tämmönen. Oikeastikin joulukuusen värinen. Ja tällä pitäisi sitten lähteä länttämään tonne tju. Tässä vähän lisää väriä. Hieno joulukortti. Kenelle sä annat tän? Annatko sitä mummolle vai vaarille? Noin. Sitten laitetaan vielä lisää. Tehdään oikein iso joulukuusi. Noin. Siitä tuli sitten joulukuusi. Laitetaan sekin kuivumaan. Sitten on jouluvalot. Niistä tuli tällaiset. Siihen piirretään vielä sitten se johto. Nyt meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 korttia. Katsotaan lisää ideoita. Tuohon voisi tehdä ainakin tuommoisen punaisen kortin. Tähänkin voisi laittaa vaikka lumiukkoja. Mutta koska Julialla on edelleen nälkä, niin tulee ruokaosa 2. Niin äiti jatkaa hommia. Tehdään vaikka lumiukko ja poro.
Tää on aika hauskaa. Nää on tosi helppo tehdä. Ja mun mielestä nää on paljon hauskempia kuin sellaiset kaupasta ostetut valmiit kortit. Ja itse asiassa tulee paljon halvemmaksi. Kortit on nykyään kalliit. Terveisiin. Pihi Ansku. Pihi Anniina. Joo. Se voisi olla muus tube-nimi. Pihi Anniina. Joo, tommonen. Lumiukko. Ja boro. Boro, boro. Voidaan sit sukulaisille sanoa, että nämä on kaikki Julien tekemiä. Paitsi jos ne katsoo tämän videon. Ja tämmönen, tähän tulee siis lumiukko ja sitten tommonen poro. Täytyy piirtää niille vielä silmät sun muut. Ja sitten on hyvä. Apuri lähti omille teille, mutta kortit on valmiina. Näistä tuli itse asiassa ihan hauskoja. Ja tämmönen joulupukki tuli. Tää on tämmönen Medusa joulupukki. Tai joku. Oli ihan hauskan näköinen. Vähän tällaista huumoria. Siihen mä liimasin vielä tommosen punaisen tonttulakin. Sitten oli tämmönen, missä on pari poroa. Tommoset rakastuneet porot. Tästäkin tuli aika hauska. Mä alasin sinne vielä sarvet ja jalat ja pieniä yksityiskohtia nenää ja silmiä ja sen semmoista. Sitten toinen porokortti ja tässä on myös lumiukko. Ja sitten ihan perus joulukuusi. Siihen mä maalasin vielä noi jouluvalot ja sitten on joulutähden. Tää oli sitten mun peukalon tekosia tämmöset jouluvalot, mihin sitten piirrettiin vielä toi johto. Ja. Sitten vielä tämmönen, missä on kolme poroa. Mä mietin, että olisiko tähän pitänyt vielä jotain muuta laittaa, mutta tää on aika söpö tällaisenaan. Ja sitten tämmönen hauska, missä oli kaksi tällaista lumiukkoa. Tässä ei ole mitään muuta, mutta tää ei kyllä hauska tälleen. Näin, tämmönen luukko oli tällä kertaa. Ja kiitos kaikille, jotka on tilannut mun kanavan ja jotka jaksaa kommentoida joka videoon ja tykkäillä. Se merkitsee meille tosi paljon. Ja varsinkin nyt, kun me tehdään joka päivä video, niin nämä kaikki kommentit antaa tosi paljon meille intoa lisää. Ja me jaksetaan tehdä entistä innokkaampina uusia videoita. Joten kiitos tosi paljon kaikille, jotka seurailee meitä. Kommentoikaa alas vielä, että mikä noista joulukorteista oli teidän lemppari. Ja ootteko itse tehnyt jo joulukortteja? Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi moi!